hyökkäyksen, mutta Morello sinne jatko päällä. Se ei ole niin hyvä kuin se olisi voinut olla. Siivola pienet askella harhatukset ja pallo vasempaan laitaan Animeelle. Jälleen on menijöitä maalille. Animeelle lähtee leikkaamaan kohti keskustaa oikealla nosto. Se tulee kohti taka-aluetta. Juha Mäkelä! Laukaa! Puskee IFK:n johtoon! Kun ottelu on pelattu ja 36 minuuttia! Helsingin IFK! Nyt Vesala pääsee tulemaan, ne pelasi keskelle, Mäkelä kokeilee ja siellä on 1-0, kyllä oli tyylikäs nopea hyökkäys IFK:lta ja pelataan siihen Juko Mäkelälle. Ja välittömästi Törrus pelaamaan Stuarttia vauhtiin oikealla laidalla, mutta hyvin on tässä jälleen kerran IFK puolustajat hereillä. Sihvola karistaa nyt Matias Ojalan kannaltaan, Sihvola. Oikeassa laidassa hyvä juoksua tekemässä. Mitä tässä tilanteessa tapahtuu? Pelataan viereen. Juho Mäkelä siirtää IFK 3-1 johtoon. Erinomaisesti aukenee tämä tilaisuus tässä. Se lähtee. Tässä kohtaa nähdään Mäkelä vastaan Aksalu. Mäkelä pistää pallon keskelle ja varmasti maaliin. Ja siellä kingit suorastaan räjähtävät omassa katsomo-osassaan. Lukemat siirtyy 1-1. Juho kesti jopa voisi sanoa. Gela lähettää Joni Korhosen vauhtiin. Ei ole paitsi jo tämä tilanne. Korhonen jälleen on menijöitä sinne boksiin. Pallo tulee loistavasti siihen! Ja Juho Mäkelä tekee jo kauden neljännen maalinsa. Se oli upeasti pelattu kuvio. Loistava esityö tähän Joni Korhoselta, joka näkee sinne etutolpalle juoksevan Juho Mäkelän. Ja nyt saa kuopiolaiset kyllä kovaa myrkkyä suoniinsa tällä hetkellä. 3-0 Juho Mäkelä. Aivan ensimmäisen puolen loppuun tulee tämä maali. Joni Korhonen hyvin tekee juoksun. Ekwe ei tee mitään, kun Juho Mäkelä tulee taustalta ja nikkaa pallon häkkiin. Siitä tuuletukset perään. Ja kiitokset koko tikasta. Korhonen. Oikealla laidalla on tilaa. Gela etenee sinne oikealle laidalle. Korhonen löytää keskeltä Sihvola. Nyt patalla takaisin Korhonen. Loistava torjunta. Granen Mäkelä! 2-0! Vaikea flipperpallo päätteeksi. Pallo ajautuu Juho Mäkelälle ja kauden kolmas liigamaali on nähnyt päivänvalonsa. Loistavasti pelattu tilanne jälleen. Joni Korhonen siinä tavoittelee Pekka Sihvolaa. Ime kaupalla pallo ajautuu tässä juuri vahingossakin. Ehkä saattaa tulla palloa Korhoselle. Kreidel torjuu ensimmäisen. Kakkospallossa on hereillä Sihvola ja se kimpoaa lopulta takatolpalla odottavalle Juho Mäkelälle, joka lakaisee pallon tyhjään maaliin. Helsingin IFK 2-0 johtoon. Antaa lähes kaikki kulmapotkut ja vapaapotkut ja sieltä se lähteekin. Tulee pallo boksissa ja sieltä IFK pistää pelin tasoihin. Maalintekijänä Juho Mäkelä. Veikkausliigakauden. Jälleen kerran lähtee pitkä rajaheitto, siellä pääsee puskemaan Kuusijärvi, uusi paikka ja lähellä on ja siellä on lopulta IFK 1-0 maali. Juho Mäkelä 200 ottelun 91. maali.